saunatila minun ja yhden Joonan. Tossa viereisessä huoneessa on sauna, niin kuin varmaan luettekin tosta kyltistä. Ja nyt mä näytän teille sen saunan. Se ei oo mikään hääppönen, mutta sauna kuitenkin, joka tapauksessa. Ei hääppönen, mutta sauna kummiskin. Sitten mennään tästä näin. Tuolla nukkuu Reija, Tate, pienet plus sitten Suvi, Jenna. Niin ne nukkuu tossa hökkelissä. Tuolla noin on WC. Itse asiassa mä voisin kävellä sinne. Suoraan sanottuna voisin kävellä sinne. Nyt me ollaan tässä WC:n luona. Ja tässä on jotain ihme kalustoa. Keltainen värjäys mukavasti. Tässä on tää etupiha, ei sekään mikään kummonen oo. Tosta noin pääsee ulos tästä talosta. Tän talon alueelta. Tossa on Tateen auto. Tuolla on nähtävästi porukkaa vielä tähän aikaan. Harmi kun ei kuulu ääniä tänne, mutta mennäänpä niitten luo. Siellä menee Tate. Tuolla on tällainen kivilaatta. Eikä tässä mitään sen kummosempaa kyllä ole, mutta siis kyllä täällä ihan kivaa on. Siis se soi tästä näin. Näin. Oli tämmönen maksu. Eikö se oli joku Freebird. Freebird. Turkkilainen. Pitää sanoa hyvä. Niin ois. Sammalta.